Eli pitää tosiaan jo tässä vaiheessa osata lukia derivaatta kohdassa, kun x on vitonen, eli siinä raja-arvossa x tulee lähestynyt vitosta. Ja sitten pitää sijoittaa tuohon. Mahdollista löytyy se erotusosamäärä. Mulla ei maha olla otava nyt auki ollenkaan. Pikku hetki. Ei tässä kauaa. Maali on tuolla. Varmaankin haun avulla löytyy se erotusosamäärä. Se on tosiaan ihan universaali termi, mutta kaikki nämä derivaatta-asiat, tämän kurssin asiat, ihan kaikki, on tällä differentiaalilaskenta. Se on laajempi nimitys tälle kaikkien derivaattaan liittyvälle. Derivaatan määritelmä, niin se on tossa. Eli tuolla on tuo meidän derivaattakohdassa. Täällä on käytetty x nollaa. Mulla on tuossa teoriassa se x lähestyy jotakin a, kohtaa a x-akseli. Ja tuossa on toi kaava. Funktio ensin semmosenaan ja sitten funktioarvolla se tutkittava. X miinus se tutkittava arvo. Saa aina katsoa täältä. X lähestyy sitä. Eli nyt lähdetään merkkaamaan nyt vähän paremmin kuin siinä johdanto esimerkiksi. Eli f pilikku x derivaatta on se raja-arvo. X lähestyy sitä tutkittavaa kohtaa vitosta aina. Ja on annettu siinä tehtävä annossa. X lähestyy vitosta. Murtoluku. Ylälle tulee se y-akselin muutos. Eli funktio ensin semmosenaan. 3x miinus 5. Aina miinus. Erotusosamäärä. Erotusvähennyslasku. Miinus ja sulkuja kovasti. Sitten se funktioarvolla se tutkittava arvo. Ensin funktio semmosena, sitten sijoitatte funktioon sen tutkittava arvo. Tämän kun opettelette, niin pääsette pitkälle elämässänne. 3 kertaa x on paikalle se vitonen, miinus vitonen. Yleensä porukka mokailee tässä vaan, niin se on oppinut tuon systeemin näiden miinus-miinus hässäköiden kanssa, kun siinä on ne sulut. Niiden kanssa tarkkana. Ja alas tulee aina x miinus se tutkittava kohta. Tässä on just aina tämä sama homma aina. Eri funktiot aina muuttuu, mutta tämä on aina tämä sama homma, että sori. Pusketaan kohti tuota, x puskeutuu kohti tuota tutkittavaa arvoa vitosta sillä raja-arvolla. Me saadaan tämän surkean sekantin sijasta se säpäkkä tarkka hetkellinen muutosnopeus tuossa pisteessä. No ruvetaanpa sieventämään. Nyt voisi oikeastaan tuohon jättää, niin kuin olen neuvonut aikaisemmin näissä raja-arvotehtävissä, niin voitaisiin jättää nyt se raja-arvo. Mä äsken raahasin sitä kopiopastilla koko Jumalan hylkäämän tehtävän läpi. Varmaan tympäs siellä päässä kirjoitella näitä lim uudelleen ja uudelleen. Niin otetaan nyt pelkästään käsittelyyn tämä funktio tältä sisältä, sievennetään se äänestään tehtävän ulkopuolella ja palataan sitten tähän. Miksi se ei kopioi tuosta tuo? No, eikä se auta, mä kirjoittelen sitten. Eli 3x miinus vitonen, sitten miten käynytte sulkujen kanssa? Miinus 15, eikö tuukki? Ja miinus vitonen, eli plus vitonen. Siellä kyllä sievenee vaikka ja mitä. Yläkerta on nyt hyvin yksinkertainen. Tämä ei ole vaikeeta, äsken sattuva vaikea funktio siinä, kun me halusin jonkun sopivan loivan funktion siihen ekaan esimerkkiin, niin kaikki johtui siitä 1/10 osasta ne vaikeudet äsken. Miinus vitonen, miinus 15, ne on yhteensä miinus 20, plus 5, miinus 15 jää tuonne ylös. Alhaalla on x miinus vitonen. Miten voidaan sieventää? Ehdotuksia alas ei pysty tekemään näissä tilanteissa yleensä mitään. Mitä tehtäisiin tyypistä tuonne ylös? Möliskään joku sieltä ehdotuksia. Ei tarvi viittailla sen kummemmin. Ehdottomasti. Minkä ottaisi tekijäksi? Joo, tämä on niin. 3 ja 15, niin kaikki näkee heti, että 3:han sieltä he lähtää. X ja 3:lla on kerrottu varmaankin vitosta ja katoppa se ratkesi siitä samoin. X minus vitoset supistuu pois ja itse asiassa tässä nyt ei jää mitään muuta kuin tuo 3 jäljelle.
Eli kun palataan takaisin tänne raja-arvotehtävään, niin tässä tuleekin aika harvinainen. Teillä ei ehkä välttämättä ole ollut tämmöistä raja-arvotehtävää aikaisemmin, että toi koko funktio supistuu kolmoseksi, pelkkä kolme. Ja nythän on ihan sama, mitä se x touhuilee missä vaan. X lähestyy vitosta. No ei sitä kolmosta kiinnosta, mitä se x touhuaa. Se on edelleen kolmonen. Raja-arvon vastaus on kolmonen. Ei se voi muuttua. Tämä funktio ei voi muuttua x:stä riippuen miksikään. Eli se on kolmonen. Eli se derivaatta on kolmonen. Tuossa kohdassa vitonen. No mistä tämä johtuu? Piirretäänpä varsin tämä tilaan. Tuommoinen funktio, sen muutosnopeutta mietitään. GeoGebra nyt suostus herää. Kolme x miinus vitonen. Noin, ja sitten sehän on suora, nouseva suora. Missä kohtaa mä meinasin tutkia? Vitosen kohdalla, x on vitonen. Jos mä siihen nykäsen ensin tuon. Mä teen, niin kuin näette, niin mä aina teen tätä, että mä en lähde käsin sörkkiin tuonne vappaalla käellä tuonne funktioon johonkin kohtaan sitä leikkauspistettä. Mä yleensä tekasen se x-akselin kohan ensin sinne ja sitten teen leikkauspiste, niin se on ihan tarkka. Mulla osuu se oikean kohta. Sittenhän tämä voi pyyhkiä pois näkyvistä. Tuossa on se meidän tutkittava piste. No, suorat on tosi tylsiä tämän derivaatan, eli muutosnopeuden suhteen, kun eihän tällä vaihdu. Tämähän pahtaa koko ajan samalla muutosnopeudella menemään. Eli tämä muutosnopeushan on koko ajan tämän suoran kulmakerron. Suorista kannattaa tämä pistää mieleen, että ei niillä muutu se muutosnopeus ikinä. Jos mä tuohon kohtaan piirrän mittaan kulmakertoimen, niin no sen tekee sen tuonne, mutta se on kolmonen se suoran kulmakerron, sehän on joka kohdassa ihan sama. Tämä oli tavallaan kompakysymys.